Tervehdys! Jätin parran ajamatta, vaikka oli kyllä mielessä sekin, että pitäisikö nyt parta ja viikset ottaa pois, ettei vaan vahingossakaan luulla sotilaaksi. Nimittäin nythän sotilaiden etujärjestöt esittävät, että armeijassa saisi jatkossa pitää partaa ja viiksiä, ja sehän nyt olisi oikeastaan vaan paluuta menneisiin hakkapieliittojen suuruuden aikoihin. Ja mikä parasta, tämä esitys on vieläpä sukupuolineutraali, eli partaa ja viiksiä saisivat pitää ihan kaikki sotilaat. Täällä eduskunnan kulmilla on aina näin pyhäinpäiväviikolla varsin hiljaista, ja se johtuu siitä, että perinteisesti eduskunnassa ei ole täysistuntoja pyhäinpäiväviikolla, mutta eivät kansanedustajat ihan lonkkaa vedä kuitenkaan, sillä Pohjoismaiden neuvosto, jossa on suuri joukko kansanedustajia tietysti Suomestakin, niin kokoontuu aina juuri nimenomaan tällä viikolla ja tästä syystä. Ja nyt tälläkin hetkellä edustajat, siis Pohjoismaiden neuvoston edustajat, ovat Oslossa olleet tämän viikon. No, politiikan uutisiin noin muuten kuuluu tietysti Gallup-tilanne, ja siellä on tapahtunut sellainen käänne, että sosiaalidemokraatit näyttävät ottaneen pikkuisen loikan. Joku sanoisi, että tämä on ihan normaali kehitys, että näin puoli vuotta vaalien jälkeen aika usein oppositiossa kannatus virkistyy, mutta mistähän se mahtaa johtua, että se kaikkein todennäköisin ja yksinkertaisin selitys on jäänyt kaikilta analyytikoilta ja niin sanotuilta analyytikoilta huomaamatta. Nimittäin, olisiko niin, että SDP on vihdoin löytänyt itselleen valovoimaisen ja karismaattisen puheenjohtajan? Johonkin ovat kyllä kadonneet ne poliitikot, jotka ovat vuosikausia paasanneet taitetun indeksin turmiollisuudesta, ja jostain kumman syystä politiikan soppatykeiltä, turuilta ja toreilta on kadonnut myös se raivoisa kansanosa, joka on suuvahdossa vuositolkulla vaatinut tämän taitetun indeksin purkamista. Nimittäin nythän on käynyt niin, että viime kerralla nimenomaan taitetun indeksin ansiosta eläkkeitä korotettiin 6,8%, ja viime viikolla valmistui ja vahvistui tuorein muutos työeläkeindeksiin, ja se tarkoittaa sitä, että kiitos taitetun indeksin, eläkkeet nousevat ensi vuoden alusta 5,7%. Eihän tämmöisiä korotuksia palkansaaja ole nähnyt edes koko vuosi tuhannella, mutta nyt jotenkin johdonmukaisuuden nimissä odottaisi, että nämä uuskäännynnäiset taitetun indeksin puolustajat ryömisivät jostain koloistaan ja alkaisivat pitää vaikka yleisiä palvontamenoja niille, jotka ovat taitetun indeksin keksineet. No, kansainvälisellä rintamalla kansa tietysti odottaa herkeämättä tietoja Suomen ja Yhdysvaltain tekeillä olevan puolustusyhteistyösopimuksen sisällöstä, ja nyt jo arvuutellaan kovasti sitä, että mihinkä laituriin se Amerikan merijalkaväki tulevaisuudessa mahdollisesti rantautuu. Mutta kokonaan huomiotta on jäänyt se, että onkohan tällä sopimuksella kenties myös jotakin toiseen suuntaan toimivaa mekanismia. Onko esimerkiksi merivoimien uusilla korveteilla aikoinaan laituripaikka sitten Pearl Harborissa? Eipä ole täällä Helsingissä pahemmin lunta näkynyt, mutta huhujen mukaan Tampereella on tällä viikolla ollut varsinainen lumi-inferno. Ja tämä sanahan on siitä leikkisä, että kun pohditaan, että mitä se mahtaa oikein tarkoittaa, niin inverno tai invierno on italiaksi, portugaliksi ja espanjaksi talvi. Joten lumitalvesta taitaa olla kysymys. No, Tampereelta kuuluu muutakin kummia. Siellähän on tämä kaupunkijuna, eli kiskorollikka, jota jostain käsittämättömästä syystä kutsutaan ratikaksi. Ja suorastaan hellyttävää on ollut kuunnella ihan radiota myöten, miten innoissaan helsinkiläiset ovat siitä, että, ja varsinkin espoolaiset, kun ovat 100 vuoden ja vähän pidemmänkin odotuksen jälkeen vihdoin saaneet samanlaisen raitiotiejärjestelmän kuin Tampereella on.
Helsingin Olympiastadionille tulee ensi vuoden heinäkuussa Bruce Springsteen. Tapasin herran vuonna 2009 Tampereen Ratinassa. Silloin hän veti vaatimattomasti vain 3 tunnin keikan. Syy saattaa olla siinä, että hiukan ennen keikan alkua Springsteenille kerrottiin, että niin täällä Tampereella pomo on muuten Pekka Paavola. Born in the year.